En yhtä auto ajaa karkuun tommonen 600 moottoripyörä tossa seiskatiellä. Niin mennään sinne suuntaan, jos se tulee meille päin. No häkeli itse 705 samalle tehtävään. Tuli tehtävä, eli toisella partioilla lähti moottoripyörä karkuun. Ja no he olivat meitä 20-30 kilometriä ennen kuin me liityttiin mukaan. Tulee nyt tosta. Mene vaan ton. Siinä vaiheessa moottoripyörän perässä oli meidän lisäksi kaksi muuta partioa. Joo. Sitten tuolla selvänä. Eli tuolla se pakeneva moottoripyörä menee ton etumaisen Mondeon edessä ja ainut koko ajan moottoritietä. Et kerran käynyt rampilla ylhäällä ja sitten takas moottoritialle ja ei vaan suostu pysäyttämään. Sitten takaa jatkui pikkutielle ja siellä nopeusrajoitukset vaihtelivat poliisiautolla noin 80 ja 120 ja 130 välissä. Eli todella vaarallista. Mielettömän vaarallisesti ajaa. Saa ajaa ihan koko ajan vastaan tulijoiden kaista. Näet? Joo. Kato nyt. Ihan hullu. Mut sen huomaa, ettei se on niinku omilla huudeilla. Sen moottoripyörän perässä ajoi meidän toinen partio Mondeo. Ja sitten me tultiin siinä melkein heti perässä. Ja siinä kun seurasi sen moottoripyörän niin kuin pakenemista, niin se oli todella vaarallista sen ajotyyli. Että aina niin kuin se kääntyi sisämutkaa vastaan tulijoiden kaistalle. Ja semmosia ihan niin kuin pimeitä mutkia. Eli käytännössä jos sieltä olisi joku tullut vastaan, niin yhteen törmäys olisi ollut niin kuin väistämätön. Tuohan tulee edessä niitä tiukkoja 90 mutkia. Se vetää pöpelikköön kohta. Vetiks pian? Ei liiku. Mentiin sitten sen miehen luokse, kun se oli ulos ajanut, niin siinä se makasi selällään ja ei se oikeastaan mihinkään liikkunut. Koita puhua koko aika. Joo. Saat sä silmät auki. Pysy ei täällä. Hei. Hei kaveri, hei. Sydän hakkaa ja huulta. Media lipäsi. Tieto. Niin tää jätkä ei enää puhu meille. Hengitä ihan rauhassa. Rauhallisia hengityksiä. Kuuletko? No tajunnan taso tällä moottoripyöräilijällä on aika huono. Rauhallisia hengityksiä sisään ulos. Mä oon nyt johonkin shokkiin tärisee. Ja pitkiä vetoja, hengität rauhassa. No enemmän tietotaitoa kuin meillä. Tähän paikalle saapui pelastuspuolelta vapaalla oleva työntekijä ja oli saanut kotihälytyksen tapahtuneesta ja tuli omalla autolla siihen tapahtumapaikalle. Noin, hengittelet vaan ihan rauhassa, niin katsellaan vähän, että mihin osun. Nyt on ambulanssi paikalla. Saadaan vähän enemmän apuja sulle nyt. Ambulanssit kun saapui kohteeseen, niin ensimmäisenä sitten hoitaja otti ton niskan niin kuin hallintaan ja sitten poistettiin kypärä ja kolmannella, 1, 2, 3. Sitten avustettiin heitä sen verran, että he pystyi saamaan henkilön kyljelle ja tunnusti ton selkärangan siitä ja sitten nostettiin hänet paareen. Täydellä. Sivuovi kiinni, lämmöt päälle. Toi menee Helsinkiin ja joo. Sitten pitää ottaa verikokeet kanssa. Ambulanssi kuljetti kiireellisenä tämän uhrin tuonne Töölön sairaalaan ja sitten meiltä lähti virka-apupyyntö sinne näiden verikokeiden ottamiseksi, millä selvitellään sitten tämä humalatila. Eli epäilys oli, että hän olisi ollut humalassa tai jonkun aineen vaikutuksen alaisena. Kyllä sen näkee, mikä lopputulos siitä tulee.
paha sanoa tostakin kaverista siinä, kun katsoo sitä niinku, että onko se oikeesti niinku tajuuko se yhtään mitään vai eikö se tajuu mitään vai avaat sille, kun sille luomet kun avasi siltä, niin sit se niinku tapitti sua ja mut silti se ei avannut niinku pyynnöstä silmiä ja kyllä mä veikkaan, että se selvii. Only time will tell. Ei tiedä. Ihmetyttää tämmönen, niin kuin tässäkin takaa, jossa oli ja näki selvästi, että todella vaarallista niin kuin ajoa koko aika. Että ei ne näköjään piittaa siitä omasta terveydestä hirveästi, että heille kuitenkin sattuu sitten, kun sattuu.